Tässä on Salonjoki. Tuolla on jotain tyyppejä. Tuolla on joku tyyppi. Sitten täällä on vitomoinen härdelä. Niin tuolla on meidän merelaiva. Mä nyt esittelen tän Salon, niin tarvitse tänne saakka sitten tulla. Tuossa on Volmentelas. Sitten täällä on vitossa huonokäyttöisiä autoja. Jos mä menen tuohon valkoisen suojateen, ei varmaan pitäisi kukaan. Niin. Nää jyrää heti. Sitten tossa on joku paikka, mihin mä pääsen. No niin, toi aamu yli. Poliisista päivä. No niin. Sitten olette siellä. Toi pysähtyy. Tai hidasti ainakin. Heippa. Joo, sitten tässä mennään. Kohta on Tori-grillillä. Sitten tästä kun mennään alas tähän jokirantaan, lähdet merelaiva, niin täällä niinku jengi vaan chillalle on. Täällä ne kaikki hörhet. Ne ei uskalla tulla tänne, koska niillä on porttikielto tai jotain. Niin, tää muuten tulee vitu paljon halvemmasti, niin ottaa tää videoklippi, kun tulet tänne. He ovat ikääntyneet turisteja. Nyt täällä on niinku ihan chilliä meininki. Sitten tommonen, joka niinku nojalla omaa lippiksi, niin voi todennäköisesti diilaa jotain. Niin, sitten yksi mikä, niinku, jos haluaa niinku hajottaa itsensä tai mielellä, niin mennä kysyä näitä paikalliset tyypit, että saaks teidän kanssa jutella, en kun tarvitaan lintu. Mä teen kato, tuo Ukraina. Как дела? Ja. Я думаю, это хорошо. Ты приезд дома. Niin mä sanon sen sujuvasti niin kuin venäjäksi. Parempi kuin menisi himaan. Mutta tää on ihan perussetti. Tossa on tää meidän merelaiva. Tossa on meidän snäkäri. Tossa on vitus lokke. Niin. Tässä kun menee suoraan, pääsee joka ranta eteenpäin. Mutta kohta alkaa tykkipuisto. Joo, toi yksi tyyppi meni hakemaan. Mä annoin se 6 euroa, että mä saan pullo kampiin. Niin. Tässä on meidän esiintymislava. Tässä mennään se hengailla, kun ei muutakaan tekemistä aamusta. Tossa on jäätelökioskeja ja muuta. Sitten tässä on tää Salon tori. Tossa on meidän esiintymislava. Tossa on meidän paikallinen koira ulkoilta. Hei, minkä ikäinen? Ku pieni lapsi. Saaks moikata? Kuvaan Salon paikallisvideo. Lohjan, voi, kun oot ihana. No niin, nyt sieltä joku suuttuu. Pakko ottaa kuulosta. Mikä ikäinen? 10 viikkoa. Ihana terävät sun pikku naskalihampaan. Ne puree vaan niitä. Puree siitä. Noniin, ei saa purra ihmisiä. Emmekä se koiria. No etkä pissaa siihen mun syliin. No saat, jos tulee siltä. No niin. Minkä niminä? Maisa. Voi Maisa. Noniin. Kato, meistä tuli heti kaveri. Tomi, mä löysin kaveri. Maisa. Noniin, pure vaan sit kädestä. Niin, siitä vaan. Sinne on ennenkin. Siitä on purtu monta kertaa. Hyvässä ja pahassa. Noniin. No hyvä, no pikku naskalihampaa. Niin, mutta sitten kun ne lähtee pois, niin sitten tulee se voima. Niin voima kanssa. Noniin, kenen syliin jää? Mulla on aina vaikutus kaikkiin koiriin. Niin. Ennen oli nuorempana oli kissoja enemmän vaikutusvalta, mutta se on eri. No älä tipu liian korkeasti. Onks hän rikkonut riittävän määrä huonekaluja? Ei oo vielä kyllä rikkonut mitään. Joo. Niin, onks tää hän sinun ensimmäinen? Mun perheenkoiru. Et ei oo oma. Niin se pääsi niinku puolella huonekalu. Meitä on, joo. On sepä kyllä kuin perkulla. Kauan se jaksaa päivässä liikkua? Kyllä se on sillä joku hetki aikaa sit se nukkuu taas. Kuulostaa ihan niinku ihmismäiseltä. Niin, että nukkuu. Vähän aikaa se heilusti nukkuu. No niin, mä lähden pois häirittämään. Mun pitää tehdä tää luontovideo, saa alas tonne someen. Niin. Joo, sä pääsit sinne. No niin, heippa. Ja musiikkia. No niin, sitten mennään 10 metriä eteenpäin. Sitten täällä on joku saatana heavy rumpali, tai sitten ainakin jotain sen kavereita. Ei mä sometan tässä meitä samaan, eikä se haittaa. Mä sometan teitä samaan aikaan. Ja kun nää on niinku nuorempia, niin nää ei pääse siihen meidän 60-luvulla syntyneille somesarjaan. Hei, tykkipoista se ihmisiä. No niin, heippa, pitäkää. Miten sä sometat? TikTokia? Kuka? TikTok. Mihin sä sometat?
Mikä se oli TikTokin biisi? Ei se ole Ruskilassa, se oli PMMP. TikTokilla oli toi Heiluta, oliko? Häh? Heilutaan se biisi. Okei. TikTok. Okei. No ne just. No hei, missä ne muut herrat on? No, että Tomi, tälle tosi vaikee niin liikkuu vittu 5 metriä, niin vittu tuolla ne on suoraan edes. Onko tää vielä päällä? On se. Tässä on Salon tori. Tuossa jäätelö, on toinen. Nyt ne huutaa tuotsa kaukaa. Sit sieltä on joku huuta. Puunen. Tossa on Salon silta. Tossa on joki. Niin, et ei tarvitse tulla tänne. Niin. Mut tää puisto on kyllä hieno. Kuvaan noin kukat ennen kuin mennään polttaa kukka. Tuolla on jotain badaassa. Että oli ilo ja kunnioitus. Niin heti kun tuli bussissa, niin ensimmäinen näky oli se, että joku nissit niin yritti ruuvata sähkökaappi auki. Ne pistää kännykän lataukseen, ne ruuvaa se vitu kaapi auki. Siellä on mun veli, jossa äänespää. Onks Vimperi? En minä tiedä. Eikö mä menen kuvaan näitä kukkia. Niin. No niin, tässä on meidän tykkipuisto. Se tulee noissa, kun täällä on kanuna. Ja, niin täällä on kiva sillalla olla. Ikinä et oo ollut yksinä. Tässä on nyt kanuna. Mä en tiedä mitä nää vitu punaiset syräksypalot tosta tekee. Tämmösen. Näyttää 135 tossa. Sitten tossa on se ankkuri. Sitten tossa on tuo taulu. Jos on nopeasti, niin se on siinä. Mut tää on tää meidän niinku. Hyi vittu. Tuolla tyypillä jotain saatana pahemman kuin spartavettä. Se kuulemma ei saa sumuttaa suuhun. Hyi vittu, pahemman kuin mennä. Nonni, nyt nää huutaa sitä. Tuolla on joku ongelma. Täällä ei mitään muuta kuin ongelma. Ei, siis toi ihminen on vaarallinen. Toi on vaarallinen. Toi tyyppi. Toi nainen. Se heittää joka. Nonni.